Ja tässä Tampereen Messukylän kirkon äärellä tosiaan tämä paljastuu toiselta puolen, että tämä on ikuisuuden portit auennut Gabriel Ahlmannille. Komea on sija. Komeasti on palkittu. Onko Ahlmanni antanut aikanaan kirkolle sopivasti maata, jolloin kirkko vastavuoroisesti tarjonnut tämmöisen ruhtinaallisen paikan läheltä kirkkoa? Historia, tuntijat asiaa tutkikoon. Tässä on myös lähellä erikoinen ruumismonttu. Onko tämä joku vanha ruumiiden säilytyspaikka? Ja tässä on ollut sitten mahdollisesti koju päällä, joka on heitetty, ettei ruumiit haise. Tämä olisi mielenkiintoista tietää.